mitä tällä EU-rahalla saadaan, on äärimmäisen tärkeää ja näinhän se on. Ja nostin tässä esiin myös sen näkökulman, että kuinka tehokkaasti me sitä EU-rahaa käytetään. Eli tällä hetkellä edetään rahoituskehyskauden vaalto 2014 ja sen viimeinen vuosi on 2020. Eli uusi kausi alkaa vuonna 2021. Jos me puhutaan EU-monipuolisesta rahoituskehyksestä, niin tällä hetkellä me puhutaan noin 1 000 miljardin euron potista 7 vuodelle. Eli se tarkoittaa tärkeästi ottaen, että EU-budjetti, vuosibudjetti on noin 150 miljardia euroa. Ja tällä rahalla rahoitetaan sitten näitä EU-keskeisiä prioriteetteja. Jos nyt tärkeästi katsotaan, että mihin se raha tällä hetkellä menee, niin noin reilu 35-37% siitä menee maatalouden tukemiseen, suurin piirtein saman verran 34% alueen rakennepolitiikkaan, EU-ulkosuhteiden hoitoon, siitä menee noin 6%, samoin kuin hallintokustannuksiin, muuttoliikkeeseen, maahanmuuttoon, karkeasti ottaen vähän noin 2%, ja sitten työllisyyteen, kasvun, kilpailukykyyn noin 13%. Nyt kun sitten lähdetään keskustelemaan tulevasta budjettirakenteesta, niin on monessa yhteydessä tullut esille, että tilanne on erilainen. Meillä on noussut esille uusia haasteita, uusia ajankohtaisia tarpeita. Ennen kaikkea muuttoliike on ollut paljon kiinnolla, turvallisuus ylipäänsä, kasvu- ja kilpailukyky, puolustus. Tämän tyyppiset asiat on ehkä noussut voimakkaammin EU-agendalla. Ja vastaavasti samaan aikaan meillä on UK:n eroaminen unionista, eli EU-jäsenmaana on tulevaisuuskaudella supistumassa 20-20.